Ja sitten kaikki näkevät mitä tapahtuu. Antto Tapaninen, nyt on JJK vaikeuksissa. Simonovic, ai kun on lähellä korjaa Simonovskihan se on totta kai. Monettako kertaa tänään Pyhärantaa vastassa ja tämänkin tilanteen Pyhäranta voittaa, mutta loukkaako itsensä? Ja hitaasti, mutta varmasti sahataan nyt sitten JJK puolustusryhmitelmää sieltä rikki. Hauhia vaihtaa puolta oikealle kaistalle. Taiminen loistavaa keskitys ja toinenkin paikka Jere Pyhärantaa! Ei pysty enää mihinkään. 2 torjuntaa, mutta 3. pallo maaliin. Ja onko se Lorenz Hertzi, joka tekee toisen maalinsa tähän otteluun? Kyllä se vähän siltä näyttää ja kyllä tähän maaliin. Ikävä sanoa, mutta JJK-mahdollisuudet valuvat kyllä. Ne valuvat nyt sitten Hiekkarannan santaan, ei mahda mitään. Lorenz Hertzi, toinen maali tähän iltaan. Kaistalle siellä on jälleen kerran aika paljon tilaa tulla eteenpäin. Vastassa on Samu Suoraniemi, joka ei saa estettyä tätä keskitystä ja Steenio pistää pallon yhteen. Steenio pistää pelin yhteen. Se on todella komea maali. Se on todella komea maali ja sitten lähdetään juhlimaan vieraskannattajien kesken. Niin kuin asiaan kuuluu. Kylläpä on komeita maaleja nähty tänään kaksin kappaleen. Brassihyökkäjä Steenio päineen välissä ja pallo maaliin. Ja peli on 1-1. JJK johto, se on kuivunut kasaan.